Moro. Jos katsoitte aiempaa videota, missä vaihui sytytystulpat, niin siinä kävi ilmi, että tuonne tulpakuoppiin valuu öljyä. Niin meillä olisi nyt uusi tiiviste, niin vaihdetaanpa se tonne. Otetaanpa siitä, että otetaan tää kansi täältä pois. 5 milli kuusiopalo on vain. Pois. Täällä on vielä nämä minun laittamat paperit, mitä tuossa edellisessä videossa laitoin. Mitkä kerää tuota vuotavaa öljyä. Ei tänne paljon ole kyllä tullut. Hiukan on kertynyt. Näin. Nyt tämä on tiukka. Onko tässä niin paljon tilaa, että se koppa mahtuu tästä. Ja katsotaan miten tässä käy. Voisi olla, että joutuu täällä häkkyrän poistamaan. Hiukan on öljyä tullut tänne. Ei mitään isoja määriä onkin. Niin minulla on tässä tiivistesarja. Siinä on tämän venttiilikopan tiivisti ja sitten on nämä pyöreät tulee tähän tulpanreikien juureen. Pitäisi olla öljyvuodot korjattu sillä. Tästä vielä tää öljyn erotin täällä irti. Sitä huotin letkoa täällä. On varmaan epävä. Oho. Olisikohan ruuvimeisseli tähän? Joo, onpas kivettynyt tätä kumi. Eli nyt nämä on pois tieltä. Tästä pitää ottaa koko hökötystä. Tässä on haitus näitä 20 vuotta vanhoja osia irrottelee, niin ne voi aina hajota. Nyt ne on aika hyvin tossa. Huotilla, että kun siellä pieniä kumipaloja tuo. Ja varmaan, onko tää lamppuanturin johto mikä täällä? Johto välistä pois, niin antaisiko se vähän lisää tilaa? Ottaa välillä hanskat käteen. Kylmä käy kivistämään kiinni. No se riitti kun johdon otti irti. Jes pahalta tää näyttää. Joo.
välttämättä aina öljynvaihtoja tehdä kyllä ajoissa. Sitten samalla voi tarkistaa tuota jakoketjun kunnon. Otetaan taas tämä. Eli jos tää on kovasti nousee täältä ketjupyörältä ylös, niin sit se on liian kulunut. Eli ei oteta täältä ensimmäisestä eikä viimeisestä hampaasta, vaan täältä puolivälistä, niin aika hyvältä vaikuttaa. Toinen. Näkyykö tää kamerasta ollenkaan? Tuolla ei hiukan nousee. Eli ei ole ketju vielä kulunut pahaan kuntoon. Ei tää nyt maailman puhtain moottori ole täältä sisältä kun katsoo. Edelliset omistajat vaihtanut kovin ahkerasti öljyjä. Nokka-akselin nokat sentään näyttää hyvälle vielä. Mutta joo, laitetaan uusi tiiviste tänne ja kovaa ajoa. Eli otetaan tää nyt vaikka tämä. Ja täältä kaivetaan nämä rengastiivisteet pois. On tiukka. Niitä lähti yksi. Niin nämä on niinku näin päin laitettu, että tuo huuli on tuonne ylöspäin. Joo. No joo. Katsotaas näitä. Kyllä ei nää voi mitenkään toimia, jos tää on tää huuli ylöspäin niin kuin ne oli tuossa aiemmin. Ainakin näissä kun on metallireunustossa. Niin se metallireunahan painuu suoraan tuohon. Niin nää itse asiassa ei edes mahdu tänne reikiin tällä päin. Niin kuin ne oli noin aiemmin. Mutta näin päin niin sinne sopii. On naputtaa. Minäkin nuljahtaa karkuun aina. Olisi kyllä itse asiassa suunniteltu siten, että jos ne laittaa tänne paikalle ja kiristää kopan sinne kiinni, niin sitten ne tiivistys. Se voisi muuten hyvinkin toimia niin. Kokeillaanpa sellaista. Tiivisteet tänne ja koppa päälle. Nyt on tää tiivistä. Mitäs päin tää käy? Näin
päin. No, josko se nyt pysyisi siellä. Sitten sovitellaan koppaa paikoilleen takaisin. Se on riittävä tiukalla pikkuhyysilläkin. Kaipallas vielä vähän viimeisiä öljyjämiä. Laitetaan tää lampta-anturin johto takas tänne, jonka äsken tuolla irrottelin. Se on paikallaan. Ja taas puolet paikalleen. Öljyn erotin. En tiedä näkyykö se tuosta videosta, mutta tässä on tää ohut pilli, niin tämä on aivan öljyinen. Eli tätä kautta tuo ahdin puhaltaa ilmaa tänne öljyn erotin sykloniin. Ja tämän moottorityypin tunnettu vika on, että tuonne imuilman joukkoon joutuu öljyä, niin me uskoisin, että se tulee tätä kautta. Eli kun moottori on sammuksissa, niin täältä syklonista valuu öljyä tätä paineletkua pitkin ahtimeen ja sitten se ahdin sitten puhaltaa sen tuonne imuilman joukkoon. Ja minä olen tähän tehnyt tämmöisen systeemin, että tämä on vähän pitempi tää ohut ilmaletku. Tekee tämmöisen lenkin ylöspäin. Eli nyt jos sitä öljyä valuu, niin se jää tähän mutkaan eikä se öljy mene ahtimeen asti. Tää on aika löysän oloinen. Ja otan tuohon jonkun kiristimen, ettei sen tiputtele öljyä tuolta. Tää on siis tää alimmainen letku, niin tää on öljyerottimesta lähtevä paluuputki tuonne moottoriin, mistä palaa öljyt takaisin. Tää on vähän öljyinen tää liitos, se on vuotanut hiukan. Laitetaanpa sinne.
se nyt ihan onnistunut, kun tuli liian lyhyt pätkä. Tämä kirjastetään nyt tähän. Tässä on oikeaan asentoon letku. Tuosta. Noin. Ei vuoda ainakaan siitä välistä nyt öljyä. Tälläkin pitäisi tehdä. Tää on ihan kivettynyt tää letku. Pitäisi varmaan ostaa uusi. Tää pitäisi olla kumiletku. Ihan kivikova. Onko se nyt enää tiivis tuossa, kun mä sen revin irti? Ja nyt tulee tää toinen. Eli tää ylin paksuletku, tää vie taas ilmasuodattimeen, sieltä palaa nuo huohotin höyryt taas takaisin. Muistakaa, tää letkuviritys pitää olla, ettei mene väärään paikkaan tuota öljyä. Tehdään tän tiivistys nyt, se on vähän epäilyttävä. Pitäisikö siihenkin laittaa vaan rautalanka ympäri? Kokeillaanpas, kun tässä kerran rautalankaa on. En tiedä, kun on näin kovettunut tää letku, niin auttaako se? Mitäs mun langassa on mutkia? Eihän se tiivisty tämmöinen. Noin. Otetaan tää vielä noin, ettei siihen raavi kättä. Pitää etsiä tää letku kyllä uusi, tää on niin kivikova, että no joo. Sitten vielä moottorin vähän tää koppa paikalle, niin valmista tuli. Ja lopuksi vielä roskien keru. Siellä. Hyi.